Kiitos. Eli tohon me äsken jäätiin, lähdettiin lounaalle ja mennään sitten tuonne kakkososioon. Tässä osiossa ehkä vähän tämmöisiä pienempiä, mutta elämää parantavia kuitenkin sitten ominaisuuksia. Yksi semmoinen varmaan iätajat ihmetyttänyt asia kuin nuoli. 29 tuo tänne nuolelle mahdollisuuden asettaa erilaiset alku- ja loppupään sille symbolille. Ja niitä pystyy myös vaihtamaan keskenään, ja niillä on myös itsenäiset kynäasetukset ja kokoasetukset, että ei tarvitse tehdä sellaisia suhteettoman näköisiä grafiikkoja. Pieni asia, mutta kaikenlaisia kaavioita, kun piirtelee, tuossa nyt on tehty tuommoista ikään kuin liikennekaavion tyyppistä, niin se, että tuonne saa jotain pieniä symboleja tuonne viivan varteen, niin aika paljon täytteitä ja kaikenlaista muuta joutuisi sovittelemaan sinne perinteisillä tavoilla, että jotain kuitenkin hyödyllistä arvioisin kyllä tuon olevan itse. Tämmöinen pieni täydentävä tai yhdentävä tekijä sitten vaan tuon taulukkoasian kanssa liittyy tuohon lähdeviitekoosteeseen, eli tähän varmaan kaikki jo sinänsä osaa käyttääkin, mutta toi lähdeviitekooste, joka listaa näitä planssilla näkyviä lähdeviitemerkintöjä, niin tänne on tuotu lähinnä niin kuin taulukon omaisuuden visuaalisia parannuksia, että sieltä löytyy mahdollisuuksia asettaa noille otsakkeille esimerkiksi jotain täytteitä yksityiskohtaisemmin ja niin kuin muotoilla sitten oikeasti tuommoisen normaalin ArchiCAD-taulukon näköistä, kun se nyt on tuon objektin sisältä kuitenkin listautuvaa tietoa, niin siinä ei ollut ihan samoja vapauksia, mutta sitten saa vähän monipuolisemman näköisen näillä hyvin pieniä ominaisuuksia sinänsä tuolla sisällä, mutta löytyy ehkä sieltä aika lailla itsestään, kun sitä lähtee käyttämään. Ja toinen täällä planssien puolella tapahtuva efekti esimerkiksi on sitten tietysti tuo ulkoinen piirustus, eli kun PDF-nä on liitetty ulkoinen piirustus, niin aikaisemmin tämän lähteen vaihtaminenhan on pitänyt mennä tuolta lähdevalinnan kautta ja sitten vaikka monimuotoisesta PDF:stä nimenomaan hakemaan se sama tiedosto uudestaan, joka siihen on linkitettynä ja valitsemaan se sivu. Nyt sieltä löytyy korvaussivu, jolla voidaan sitten vaihtaa tuo niin kuin saman tien sitten se sivu, mikä halutaan käytettävän, eli nopeuttaa vaan dokumenttien löytävistä sieltä. Ei tarvitse lähteä selaamaan tuolta lähteen kautta, vaan tuosta korvaussivu ja saa koko PDF:n selattavaksi saman tien. Jos siinä nyt on väärä sivu tullut valittua, niin onnistuu nopeasti päivittää. Sitten sellainen, sanotaanko hyödyllinen ominaisuus, kun muutostatus viitemerkintä objekteille, mutta myös tässä, jos vaan päivitätte nyt projektia, niin huomioikaa, että tämä voi tuottaa sitten yllättävän tilanteen, kun lähdetään tämmöinen aika iso muutos tekemään. Eli aikaisemmin on ollut sellainen tilanne, että kun on ollut sijoitettuna niin kuin tässä tapauksessa olemassa olevaan vaiheeseen tai statukseen seinäkaavio, niin sehän jää näkyviin tuolla kaikissa näkymissä, koska seinäkaaviolla leikkauksen julkisivulla ei ole muutostatusta ollut asetettavissa, mutta nyt sitten tässä 29 myötä sillekin löytyy muutostatus valinta, johon nyt en näin pääse tuolta tiedotriviltä kohta tuossa. Eli täältä löytyy ihan normaalisti valittavaksi pysyvä purettava uusi. Eli jos tämä nyt tässä tilanteessa esimerkiksi suunniteltu tilanne on se, että seinät tuosta poistuu, niin seinäkaaviot vanhenee ja sitten mä en ehkä halua niitä siellä enää nähdä, niin vaihdetaan niille sitten purettava status ja tietenkin silloin sitten suunnittelustilanteessa sitä seinäkaavioa ei enää tarvitse tuolla merkintänä katsella. Se, mikä tässä tosiaan liittyy nyt sitten tuohon vanhan projektin päivittämiseen, niin jos teillä on sellaisia muutosvaiheiden esitystapoja, joka ei sitten niin luontevasti tämmöisellä statusta toteuttavalla tai tuolla viitemerkinnällä toimi, niin teillä voi syntyä sitten lisäviitemerkintöjä sinne eri statuksille. Eli täällä lähde tälle merkinnällehän voi olla niin kuin sekä luo sen merkinnän tai sen leikkauksen tai sen julkisivun, tai sitten se voi olla vain viite siihen toisen merkinnän tuottamaan piirustukseen, ja niitä voi sitten tulla sinne 3 kappaletta, 1 purettavaan, 1 olemassa olevaan, 1 uuteen statukseen, niin huomatkaa vaan, että
näette sen kyllä hyvin nopeasti, kun avaatte vanhan projektin 29, niin se generointi sinne mahdollisesti sitten vähän ylimääräisiä, mitä te ette tarvitse, mutta pyrkimyksenä on ollut siinä niin säilyttää sen hetkinen tilanne, jolloin niitä ei voinut piilottaa, niitä lähdemerkintöjä, ja sitten kun nyt ne voi piilottaa, niin kuitenkin koitetaan varmistaa se, että teidän kuvat ei muutu siinä kohtuuttomasti. Muita muutoksia, mitä täällä on tapahtunut, on häämökuvan käsittely, eli häämökuvaan on tullut yksi painike lisää tuonne palettiin, tuolla niin kytke häämökuva pois kaikkialla. Taas semmoinen oikeastaan ihan tietokoneen resurssikysymys, että jos teillä on kovin paljon häämökuvia tuolla eri välilehdillä auki, niin nehän on niin kuin kuva ja kuva päällekkäin ja voi hidastaa isoissa projekteissa, etenkin työskentelyä, niin tuolla saa sen kaikilta välilehdiltä tuolla, mitä siellä taustalla onkin tällä hetkellä auki, niin pois sen häämökuvaesityksen. Eli ei tarvitse käydä niitä yksitellen sammuttelemassa, vaan sitten kun se tuntuu tahmaavan, niin tuosta saa joka kuvasta sitten sen häämökuvan sammutettua. Sitten edelleen erilaista yhteistoimintaa tai yhteentoimivuusparannusta, niin nyt on saatu tuolta ehkä aikaisemmin jonkinlaisina laajennuksina saatavissa ollut OBJ-tuonti. Löytyy sekä tuolta kirjastot että objektit, että sitten tuolta yhteentoimivuus ja liitä. Piti ottaa BIM Cloudista eikä tiedostosta toi lähde. Niin onnistunut OBJ-tiedostojen tuonti. Tämähän on se aika tavallinen objekti tai jonkinlaisen kaluste tai muu tiedoston formaatti edelleen aika vanha, mutta toimii. Ehkä FVX toimii laadukkaammin nykyään, mutta kuitenkin toikin on hyvin yleinen vielä. Ja synnyttää sitten siis objektin tuonne sisäiseen kirjastoon. Tässä tapauksessa taisi olla jonkinlainen tuoli kyseessä ja pikkasen aikaa tiimalasi pyörii, koska tämä kyseinen tuoli taisi olla jonkun 20 000 polygonia tämä objekti, eli jos tämän tänne tekee, niin huomatkaa, että pohjasymboli nyt ei kuitenkaan generoidu sen kummemmin kuin muistakaan objekteista, niin kannattaa vähän dempata tuota pohjaesitystä ainakin, että ne tuolit ei niin kuin jumita teidän projektia ja yleensäkin niitä OBJ-tuontia, niin kuin muitakin objekteja, niin tsekatkaa aina, että mitä sieltä sitten oikeasti tulee. Tämä on joku 7 meganen tiedosto, mutta sieltä tulee kuitenkin ihan fiksu objekti sinänsä niin kuin normaali objektituonti ominaisuuksilla, että sinne syntyy materiaalit ja muut sen mukaan, mitä siellä lähdetiedostossa on. Ja niin kuin näette, niin vähän aikaa kestää tuo esikatselun generointi, että kannattaa ehkä kriittisesti arvioida sitten vaikka käydä puukottamassa siellä objektieditorin puolella tuo pohjasymboli vähän keveämmäksi kuin tuo odotusprojisointi muoto. Muuta tämmöistä elämää parantavaa ominaisuutta on sitten semmoinen aika vaikeasti demottava nyt tällä mallilla, mutta tuolla pohja- ja leikkausasetuksissa laatoille on nyt yhtenäistetty näitä pohjanäkymäasetuksia, että siellä on aikaisemmin ollut vähän suppeampi joukko kuin vaikka palkeilla ja katoilla ja muutamilla muilla semmoisilla vähän samankaltaisilla objekteilla. Eli jos vaikka jotain sisäkattoja tekee tai tekee jotain massamallia, niin täältä löytyy niin kuin tuommoinen vaikka mukautettu kerroksissa näkymisen valinta, että pystyy siellä laatalla, millä tekee jotain vähän erikoista asiaa, niin pystyy pakottamaan se sitten näkyviin ja pois oikeista kerroksista, mihin sen haluaa osoittaakin, että siellä on niin kuin vastaavat vapaudet kuin muissa samankaltaisissa objekteissa tällä hetkellä. Ja joko me sitten mennään, okei, sitten mä sain nämä koneeni jumiin. Nähdäänköhän seuraavaksi blue screeni. Mahdollisesti, niin tehdäänkö niin, että vaihdetaan toi lähde ja mä vetän tuon toipumaan. Otan täältä kalvot, koska mulla ei joka tapauksessa, selkisikö se? No selkisi se nyt, mutta jatketaan tuossa, kun se lähti reagoimaan, siinä tapahtui jotain erikoista näin. Mutta jatketaan tuossa kalvoilla sitten eteenpäin. Eli näistä asioista mulla ei sen kummempaa demottavaa enää tuolla ArchiGridin puolella ole. Niin kuin toi Marcel tuossa totesi, niin IFC 4.3 tuki tässä 29.
On nyt tullut. Pakko sanoa, että se ei kuitenkaan ole vielä ihan valmis. Tuossa jokunen kuukausi sitten selvisi, että tavoitteena on saada se kuitenkin ennen vuodenvaihdetta sinne valmiiksi. Eli odotellaan Update 1 ArchiCADiin, niin sitten sen pitäisi olla oikeasti valmis. Mä kuvaan tuossa seuraavassa puheenvuorossani vielä vähän lisää tuosta asiasta. Sitten siellä on tehty tietysti muuta laajennusten API-rajapinnan muutoksia. Ja 2 semmoista ehkä Suomessa vähän marginaalista lisäystä, jotka on ollut aikaisemmin myös laajennusten kautta vain saatavissa, niin on toi Nemetschecin tuoteperheeseen kuuluvan BIM Plusan, joka on Allplanin tämmöinen CDE, 3D-katselu, vähän niin kuin Autodesk Construction Cloud tai Trimble Connect tai muut tämmöiset vastaavat ympäristöt. Ja sitten lisäksi toi Bluebeam, joka on aika paljon tämmöiseen piirustussisältöön keskittynyt palvelu. Meillä nämä meikäläiset projektipankit korvaa näiden toiminnallisuutta aika paljon, niin ne on meillä kovin tuttuja, mutta ne on nyt leivottu tuonne niin kuin kiinteinä ominaisuuksina, että ne yhteydet toimii tuommoisiin CD-tyyppisiin ympäristöihin. Ja niin kuin tuossa Marcel jo mainitsi, niin tämä Construction Cloud tuli aika hyvin kuvattua, eli käytännössä tavoitteena saada tuommoinen natiivimallien vaihtokykyisen Construction Cloudin kanssa, joka on sitten edelleen monissa maissa niin kuin tuommoisen projektipankin asemassa jo ja sillä tavalla vähän niin kuin pakollinen. Samanlaisen diilinhän on tehnyt käsittääkseni ainakin Trimble ja olisikohan Tekla ja moni muukin ohjelmistotalo niin kuin siitä, että heidän dataansa pystyy sinne Construction Cloudiin siirtämään synkkaan sitä ristiin rastiin, koska on joissakin maissa sit niin merkittävässä asemassa tuo Autodeskin ympäristö. BIM Cloudistakin tuli jo vähän mainittua, että siellä on saatu siis sinne on-premise BIM Cloud Prohon modi-ydintuki siihen manageriin, pitäisi nopeuttaa vähän sen toiminnallisuutta. Ja toi siirtymisapuri on olemassa silloin, jos olette jo subscriptioniin vaihtaneet ja BIM Cloud SaaSiin, niin siinä on erinäistä operaatioita, että saadaan se BIM Cloud kammettuu sinne SaaSin puolelle, niin se nyt on sitten vähän nopeutunut tuolla. Ei sinänsä ole niin käyttäjälle suoraan näkyvä tässä ArchiCADin puolella. Tois BIM Cloud SaaShan saa nyt niitä päivityksiä tasaiseen tahtiin, ihan eri tahtiin kuin itse ArchiCAD, eli tässä nyt ei niistä sen enempää, mutta tosiaan toi jakolinkki sinne on tulossa, ja niin kuin kuultiin, niin jo osittain jossakin pilottikäytössä, mutta nekin saadaan sinne, että helpottaa sitten mallien vaikka BIMX:n jakamista sieltä. Ja BIMX:stä tosiaan kuultiin myös, että siellä on muun muassa niitä ohjainparannuksia tehty, onnistuu vaikka padilla tai muilla mobiililaitteilla toi näppikseen ja ohjaimen käyttö tai hiirenkin käyttö, jos semmoista siihen tuo. Lisäksi siellä on viime aikoina, joka tämä myös päivittyy vähän omaa tahtiaan, sehän ei asennu ArchiCADin myötä, vaan haette sen sitten sieltä Windowsin App Storesta tai Applen App Storesta tai puhelimella. Ja siellä on tämmöinen suuntaisprojektion mahdollisuus, eli ei pelkkiä perspektiivinäkymiä. Ja muutoinkinhan se iso tavoite tuossa viimeisen vuoden aikana oli se, että kaikenlaiset toiminnallisuudet on koetettu rakentaa yhteneviksi eri alustojen kesken. Eli pitäisi kutakuinkin kaikilta alustoilta tänä päivänä nyt löytyä sit samat kyvykkyydet jonkun leikkauksen ottamiseen tai mittaamiseen tai mihin hyvänsä tietojen tunnistamiseen tai muuhun semmoiseen, että aikaisemmin osa niistä asioista saattoi tulla ensin vaikka tuonne mobiiliympäristöön ja sitten ne puuttui sieltä desktopilta tai toisinpäin. Niin tämä nyt niin kuin koetettu saada sit mahdollisimman samankaltaiseksi kaikilla alustoilla ne toiminnot. Ja vielä kun päästään eteenpäin tuosta videosta, niin muistutus myös laajennuksista. ArchiFrame, eli rakennesuunnittelun laajennus ArchiCADiin on jo 2.9-versio saatavilla ja niitä alkaa tästä tippua hiljakseen muiltakin sovelluksilta. Luonnollisesti ArchiFrame muun muassa on parantanut tässä vuoden kuluessa monenlaisia asioita, mutta luokitteluiden ja ominaisuuksien osoittaminen ja periminen sieltä niin kuin lähdeobjekteilta ArchiFrameissahan mallinnetaan tyypillisesti sillä tavalla, että tehdään se ArchiCAD-talo ja sen jälkeen siitä parilla klikkauksella saadaan se puurunko sitten sille samalle rakenteelle ja voidaan sitten sillä tavalla kytkeä niiden tietoja myös toisiinsa. Jos ArchiFrame käyttäjä tai puurakennesuunnittelua tekee, niin myös tuommoinen TIM 2025 vähän niin kuin puurakennesuunnittelun YTV-tyyppinen dokumenttihan tuossa on vastikään valmistunut, että niidenkin tietosisältöjen toteuttaminen alkaa olla
ArchiFrameilläkin mahdollista aika pitkälti. Vastaa niin kuin Beckia, jos on semmoinen tullut vastaan noissa rakennesuunnittelu betoniteräspuolen käytännöistä. Ja ArchiFrameissa myös kehitetään nyt sitten käyttöliittymää aika tavalla, että siellä on ollut tuommoinen aika, sanoisiko, ihan kirjaimisesti ykkösiä ja nollia sisältävä käyttöliittymä monissa asioissa, joka on koodarille nopea tehdä, mutta ei välttämättä aina kauhean käyttäjäystävällinen. Siellä on käynnissä tämmöinen käyttöliittymä-uudistusprojekti, joka vähitellen päivittää noita ympäristöjä samankaltaisissa kuin ArchiCADin muukin objekti käyttöliittymät on. Nyt taitaa ensimmäisenä olla niin, että ohjeikkunat esimerkiksi avautuu tuolla käyttöliittymässä näppärästi vähän samaan tyyliin kuin ArchiCADissakin saa ne ohjeet siinä niin kuin ohjelman sisällä näkyviä, eikä mennä välttämättä aina selaimen kautta lukemaan niitä ohjeistuksia. Vielä niin, että ArchiFrameista pääsee lisää kuulemaan ja käyttäjien kokemuksia, jos tuo yhtään kiinnostaa, niin tuolla 18.11. meillä on toimistolla käyttäjäiltapäivä, eli sinne löytyy meidän sivuilta linkki ja tuosta taas QR-koodin kautta, jos haluaa, niin mukaan. Ja vielä viimeisenä tästä ArchiCADin omista laajennuksista, niin siellä vähän, en pimenossa, mutta kuitenkin vaatii, että tietää on lähtemässä sitä hakemaan, niin laajennuksen puolelta Graphisoftilta on uutena tällainen Project Compare-laajennus. Tällä hetkellä sen ominaisuudet on ehkä sen tyyppinen, että voitte ottaa 2 projektitiedostoa, esimerkiksi vanhemman ArchiCADin version ja uuden ArchiCADin version, kun olette siirtäneet versiosta toiseen, ja se ajaa sieltä sitten automaattisesti täyden planssisarjan ja tekee niiden välillä tämmöisen muutosvertailun. Tuossa käynnissä nyt siis ylhäällä on 2.8 ja alapuolella 2.9 syntynyt tosin ilmeisesti randomina generoituva puu, mutta tuossa näkyy tuossa keskikuvakkeessa tuossa tuollainen punaisia merkkejä, sen merkissä tässä kohdin on löytynyt jotain eroavaisuutta, ja tällä tavalla voi taklata sitä joko tosiaan ArchiCADin versioiden välillä tehtyjä tai tapahtuneita piirustusmuutoksia, tai sitten miksei niinkin, että jos teillä on pääpiirustussarja ja sitten on joku muutossarja sen jälkeen, niin voitte vertailla 2 eri projektiversion välisiä eroavaisuuksia, ihan näppärä laajennus ja ehkä saamassa myös vähän uusia ominaisuuksia myöhemmin, mutta kannattaa käydä testaamassa. Sitten tulee sitten tuonne ArchiCADin ongelmien käsittelijä dialogiin, joka on siis käytännössä BCF-tyyppinen toiminto siellä, niin pystyy noita havaintoja viemään sinne takaisin ja ottaa korjattavaksi jotain asioita. Mutta siinä multa kaikki näistä uusista ominaisuuksista. Nyt on ehkä jonkin verran aikaakin jopa jäänyt. Jos on kysymyksiä näistä asioista tässä vaiheessa, niin voidaan niitä ottaa. Kaikki selvää. Uusista ominaisuuksista löytyy meillä sitten myös kurssitarjontaa. Taitaa tulla loppuosassa päivää vielä niistä pieni summaus, mutta jos haluaa käydä näihin joihinkin perehtymässä, niin siellä käsitellään yksityiskohtaisesti.